Niin, kyllä pyrimästä minä muodon en näissä kisoissa, kello on ollut tämän ikäsarjan nopeamman ajan tähän mennessä 35.22. Meillä on vielä yksi erä tällä lajia jäljellä, se on erä numero 14 naisten kuulua erä. Rata 1, Jäyvän päähaapaja Kiia, rata 2, Kaisa Pulkkinen, Torje Nuitaseura, rata 3, Sonja Kortin, Oulu Lohen, rata 4, Renta Kanero, Oulu Uinti, rata 5, Jenni Lampi, Simi Jyväskylä, rata 6, Lotta Kuulasmaa, Simi Klaproan ja vielä rata 8, Henna Hökkä, Oulu Uinti. Ja siellä on tammalla.